Tervehdys kaikille. Minä olen Blizzarska ja tervetuloa takaisin Pokemon Sword Nuzlocke-haasteen pariin. Viime kerralla mentiin tuonne Spikemuthin kaupunkiin, jossa me haastettiin Marnien isoveli Piers, ensimmäinen Dark-tyypin salijohtaja. Ja nytten meidän tarkoitus olisi mennä tätä tunnelia pitkin tuonne suuntaan, mihin Leon jähti juoksemaan viime jakson lopussa, kun siellä tapahtui taas joku Dynamax-ongettomuus, niin nyt me mennään selvittämään itse, mikä siellä tapahtui, ettei meidän championimme vaan kenties kupsahtaisi. Ja tässä episodissa me haastetaan viimeinen sali, toivottavasti. Siellä Leonia hurrataan, ihmiset on aivan järkyttyneitä. Ja miksi tuolla on villi Dynamax-pokemon? Mitä tämä punainen valo on? Dynamaxin valo se on. Arvon rouva, jos teidän pitäisi erittäin selkeästi selittää. Mutta nyt me ollaan routella 7 ja täällä odottaa Hoppelsoni. Arska! Tää on hullua. Tiedätkö mitä tarkoitan? Missä on Leon? No sitä mäkin haluaisin tietää. Toi ääni ja toi massiivinen räjähdys. Täällä oli joku punainen valo ja sitten villit Pokemon rupesi Dynamaxittää ympärinsä ihan hullun lailla. Minkä takia sitä Hammerlocken testi, miksi se lähtee niin pahasti ja siinä on Berserkeri kaatunut nurin. Kato sitten uutisia. Siinä on Leoni kaatanut ylpeästi Saritsarissa kanssa Berserkerin. Tuli voittaa teräksen, niinpä. Siinä oli, eikö hän olekin mahtava? No joo, mutta ei se juttu nyt varmaan kertonut sitä, kuinka mahtava hän on. Lianen Saritsardi otti sen Dynamax-pokemonin silmän räpäyksessä. Tiesin, että liian vahva, mutta tää! Kyllä häntä täytyy arvostaa. Sitten Hammerlock Stadiumille. Kyllä. En voi olla kanssasi muuta kuin samaa mieltä. Siinä on meidän Dark-tyypin nelijalkaiset. Älä tuu perään! Liepardi meinas saada otteen Arskasta, eli Gepardi melkein söi Arska. Sitten tässä on vähän ottelijoita, mä en tänne tosiaankaan. Mä kuvittelin, että mä olisin yhdessä jaksossa päässyt tänne, mutta en sitten pääsykään. Täällä on vähän kulkureittiä. Löytyykö täältä mitään kivaa, paitsi no Mario Puu löytyy, mutta täältä löytyy itemia, se on Safety Goggles, eli turvallisuuskakkula. Mä en sitten tiedä, onko mä käynyt tässä paikassa mun oikeassa safe-failissakaan, mutta tai mun in-game safe-failissa, mutta täällä saa safety gogglesit, ja safety gogglesit siis tosiaankin suojelee sua kaikilta sääefekteiltä, eli safety goggles ei vissiin vaikuta enää sitten, jos vaikka tuli Pokemon, niin se sade ei enää vaikuta sen tuli-iskujen tehomenetykseen, eikä se saa esimerkiksi damagea näistä hailista tai sandstormista. Tässä on herrasmiekkonen. I acknowledge your strength, please indulge me in a contest of strength and wits. Alright. Selvä homma. Haastamme Kadenin, herrasmies Kadeni. Ja sieltä tulee Doublade. Se on aika paha, nimittäin meillä on Jukina heti käyttelyssä tässä, niin se ei oo. Se on hyvä juttu, meidän pitää vaihtaa välittömästi pois. Tuon Pokemonin edestä otetaan Daisy vähän ripeästi paikalle. Heti kun te näette tämän videon, niin tosiaankin parin päivän kuluttua sieltä tulee se viimeinen DLC, eli Crown Tundra DLC, ja tässä vaiheessa, kun nyt nauhoittelen, niin se tulee muutaman päivän kuluttua, eli tämä siis tulee teille tupeen jo huomenna tämän nauhoituksen jälkeen, koska minulla on ollut vähän en ole tehnyt kontenttia ollenkaan, niin nyt sitä täytyy puskea eteenpäin, ja Crown Tundra tulee, niin haippi on totta kai pinnassa, että odotan, mitä siellä pääsee siellä Crown Tundrassa tekemään. Odotan innolla, mitä saamme siellä oikein tehdä. Seuraavaksi sieltä tulee toi Poltiga. Pysytään sisällä, tulee Poltigaista. Ja mitäs muuta olin sanomassa? Siitä on tulossa tosiaankin se pelailusessio, että kärkkykää. Jos ihmiset katsoo jälkeenpäin tätä, niin se tallenne löytyy sitten YouTubesta striimipelailu Crown Tundra-pelailua nimellä varmaankin. Nasty plotteja vetää Poltigeist, mutta eihän se selviä ollenkaan. Poltigeistilla on Weak Armor normi-abilitynä ja sitten sillä on Cursed Body Hidden abilitynä. Jukina nousee 48 tasolle vihdoinkin muiden perään, mutta taitaa jäädä kyllä sinne asti, koska eihän se saa niitä muita millään kiinni. Ne on nyt optimaaliset levelit haastaa toi Raihani, koska se Raihanin paras Pokemon Duraludon
on 48 tasoinen Pokemon, niin meillä on ihan hyvät mahdollisuudet, että tästä viimeisestä salistakin ei tulisi niin, niin liian helppoa meille. Katsotaan, mitä siinä tapahtuu. Se hitti Hearthstonen tuolla Flingillä. Mä en edes tiedä, mitä Hearthstonen Flingin jälkeen tekee, mutta tai magia se teki, ja Passimien kaatuu tähän Drillbackiin. Metal Rain ja Daisy nousee tasolle 49, respectively. Tätä minä aavistin, että häpisin. Ja tämän herrasmiekkosen takaa löytyy täältä piilosta TM58 Assurance. Mitä Assurance tekee, niin Assurance tuplaa damagen, mikäli samalla kierroksella on kohteeseen aiheutettu vahinkoa. Elikkä jos sun liittolainen on tehnyt vahinkoa esimerkiksi onkin toiseen Pokemoniin, niin sä teet itse Assurancen siihen, niin sen teho tuplaantuu ja sä mitä todennäköisemmin sitten kaadat sen vastustajan sillä. Et Assurance on noussut tosi hyvin pintaan esimerkiksi Dobleissa, tullut takaisin joidenkin iskujen. Mutta mä en ole itse Assurancen fani, vaikka se kuulostaisikin tosi hyvältä iskulta, että sä varmistat, hei, I assure that this Pokemon will go down, niin sanotusti, mutta ei se oikein minulle toimi. Tässä maassa on Ball Mushroom ja mä törmään Berserkeriin. Tää taitaa olla juuri se Berserker, joka pyörtyi. Se ei oppinut mitään virheistään. Berserker ja level 40, kyllä ne levelit sitten vaan. Kyllä ne on niin raju, kun siis niinku, että villi Pokemonellakin on suuremmat levelit kuin treenereillä. Et niinku, et tässä pelissä ei kauan tarvitse levuttaa, etteikö villi poksu saisi jonkun seuraavan routan treenerin tasoissa kiinni. Et aika aika hyvällä mallilla on ne levelit tässä pelissä kuitenkin. Postgameissähän ne kaikki menee automaattisesti 60, eli Wildereissa kaikki boksut on 60, jotkut on 65 tai vähän enemmänkin, riippuu siitä Overworld Encounterista. Tässä läpipelussa ei kyllä ole tuolla Wild Areassa kyllä hirveämmin käyty, koska ei siellä oikeasti ole meille mitään sen tärkeämpää, mutta nyt yksi asia, mikä meille tänään on tärkeää, on nimittäin toi seuraava sali, joka on siis viimeinen, ja se löytyy täältä Hammerlockessa, missä siis testataan näitä tätä Dynamaxia, koska tuolla siis on laboratorio tuolla linnan salin alapuolella. Täällä näin. Mä näin teidät jo. Ei tarvitse heiluttaa kättä sinä kuin hullu. Eikäs se olekin arska? En olettanut mitään sinulta ja sinun Zaritsardiselle on. Hoidit sen Dynamax Pokemonin aika nopeasti. No minähän olen voittamaton champion, eiks vaan? Mut mitäs täällä tapahtuu? Se punainen valo. Pokemon Dynamaxitti itsensä ilman powerspottia. Niin, mut miksi? En ole varma, mitä täällä tapahtuu. Se punainen valo saattaa tapahtua taas ja mutta se, että sinä pystyt olettamaan näitä, on sinun tieteilijän työtäsi. Mummi! Chairman kutsui minut tänne ja hän halusi tietää kaiken siitä punaisen valon liittymistä Dynamax-ilmiön, ihan kun emme sitä jo itsestään tietäisi. No tiesiköhän mitään? Ei mitään minun aikani arvoista, mutta Cerman on nyt niin huolissaan maailman tästä energian käytöstä tulevaisuudessa. Ja hän on jättänyt sen sille eksekutiiville naikkosen hommiin ja meillä ei ole vaan tarpeeksi dataa asiasta. Siksi haluaisinkin kysyä, että sinä alkaisit tutkimaan asiaa, Sonja. Sinä tiedät enemmän pimeästä päivästä kuin kukaan muu. Luotko sinä, että se liittyy pimeään päivään se punainen valo? Sit alkoi syvä hiljaisuus. Do you reckon there's anything we could do to help out? On pakko olla jotain, mitä me voidaan tehdä. Me kaksi voidaan helppiä. Kiitos, arvostamme, mutta teidän täytyy nyt näyttää viimeinen matsinne. Ja nimittäin se on salihaaste. Kyllä, meidän täytyy näyttää voimamme. Luonnollisesti. Katsomme, kun pojat pelaavat ottelua. Nähdään Champions Cupissa, Leon. No niin, voittaa jotain Piersi ja sinä menet sinne. Elikkä turhaan tulit hoppi tänne. Nyt menet takaisin Spike Mutiin, voita Piersi, tuu sit vasta tänne. Nyt on minun vuoroni.
Nyt on minun vuoroni lähteä viimeiselle gymille. Mitäs pojat heiluttaa? Tää on viimeinen sali. Kiitos tiedosta, pojat. Thanks for the tip, boys. Hammerlocke. Dragon-tyypin salijohtaja Raihanin. Kotistadioni. Antoiko tää pokeballo jätkä meille palloa muuta? Mä taisin ottaa se joskus kauan sitten. Mutta nyt on vähän erikoisempi Dragonsali tässä kyseessä nimittäin. Tässä Dragonsalilla harrastetaan double battleja ja erityisesti Raihanin salilla on keskeisessä roolissa sääefektit, jotka tuli tässä episodissa mainittua, koska safety goggles. Turvallisuuskakkulat. Nyt tarvitsisin niitä, koska nyt ne sääilmiöt alkaa mulle pottuilemaan. Hammerlocke Stadium. Siinä on Dragon symboli. Ja muistaakseni tässä kohtaa peli vähän jumittuu ton pätken kohdalle, että siinä vähän kestää. Mutta on kyllä hienoja transitioita edelleen. Tuttu sali. Tai tuttu tila. Me ollaan nähty nää kuviot aiemmin. Katsotaas montako salihaastaja jäljellä. Edes 10 vai? No niin. Arska, on aika selittää mahtava Raihanin salimissio. Säännöt ovat simppeleitä. Sinun täytyy vaan voittaa 3 salikouluttajaa, jotka minä olen erityisesti kouluttanut double battleihin. Salihaaste on tarkoitettu olevan haastava, eikös vaan? Luonnollisesti ei ole paljon haasteita, jotka pääsevät tänne asti. Siksi haluan tarjota formaattia, missä he voivat todella näyttää tiiminsä kombinaatiot. That's probably more than enough out for me. On aika antaa muiden päästä paras paloihin. No niin, Sebastian, sä oot ensin. No sieltä tulee Sebastiani. Nää hyödyntää Sunny Dayta, Rainia ja Hailia. Eli auringonsäteitä, sadetta ja lumimyräkkää nämä kaikki 3. Minä olen Sebastian ja minä haluan kertoa 2 asiaa, mitä Raihan on minulle opettanut. 1. Lohikäärmetyypit ovat erittäin voimakkaita. 2. Minun täytyy luoda etulyöntiasema taistelussa hyödyntääkseen heidän voimansa. No niin, näytä sitten. Ja näiden kaikki Dragon Pokemonit on siis liittoutuneet sääefekti käyttäjän kanssa. Eli täällä on Sliggu ja Pelipper. Pelipperillä on toi Reini tossa. Ja sit toi Sliggu hyödyntää sitä sille, että tuolla on Hydration. Eli Hydration siis estää vastustajaa joutumasta statusongelmiin, tai siis tämä Reini hiilaa sen siitä statuskonditiosta sitten jälkeenpäin. Hydrationin omistaa muun muassa Vaporeon Hidden Abilitynä. Joksikin kannattaa käyttää Vaporeonina Water Absorbia. Frostbreath suoraan Slikkuuhun, se tekee ihan kivasti penaltia, ei se sitä nirhaa, koska Slikku on tosi spesiaali defensiivinen poksu. Tää tulee Thrash ja me hoidetaan se Dragoni pois kentälle, että oliko se meidän suurin uhka, en osaa sanoa, mutta sä tulee Tailwind, ihan doble-taktiikoita. Mulla ei mitään doble-taktiikoita olekaan. Mä yritin itse niitä soveltaa Monograssin Let's Playissä, mutta siitä ei tullut mitään. Sä tulee Earth Slash ja se vetää Hagiin oransseille helteille. Tuleeko Flinchi vai tuleeko Flinch? Ja Trash konektaa. Katsotaan saadaanko Pelipperi sillä alas. Kyllä saadaan. Hyvää työtä. Nyt täytyy kyllä sitten vaihtaa poksut pois kentältä, koska nää ei kestä seuraavalla vuorolla seuraavia Dragoni-kombinaatioita. Vesidragon kombinaatio oli siinä. Seuraavaksi vissiin tulee toi Sunny Day, joka on siis tosi paha meille, koska meidän 2 Pokemon erityisen heikkoja tulelle, miksi ne on kärjessä. Nyt on Camillan vuoro. Ja Sunny Day Dragonina toimii Turtonator ja sitten on Torkoal. Ja mulla ei ole oikeutta hilata salilla, joten mun täytyy tehdä näin yksinkertaisesti, että saan kikkailtua asian kanssa. Double Battles on tärkeää, että ymmärrät, miten vastustajan Pokemonit pelaa. Doubles on aika paljon se, että sun täytyy tietää, mitä se vastustaja haluaa tehdä, ja sit sun pitää prediktata
Protectilla. Niin kuin Dobleissa buildit on ihan erilaisia. Täältä olen aina tässä Turtonator, anteeksi korjaus. Tässä pelissä olikin toinen Drautin käyttäjä. Siis Rainin käyttäjä ainoastaan tässä pelissä nyt on Pelipper, DS jälkeen Politoad ja sitten on Ninetales ja Torkoal perus Drautterit ja Sandstreamereita nyt on enemmän kuin Lucky Sally ja Snowwarningia käyttää vaan muutama Pokemon. Turtonator, Ninetales. En tykkää tästä yhtään. Tehäs näin päin asiat, elikkä sieltä tulee Sheltrap, elikkä Sheltrap, jos vastustaja lyö sitä Sheltrap-pokemonia, niin sieltä tulee semmonen räjähdys, mikä tekee julmetun paljon penalttia. Will-O-Wisp, ja se tulee tohon meidän seiskaan onneksi, koska sitten me oltais aivan suuressa pulassa. Rock Slide konektaa molempiin, ja Ninetales putoaa sinne, Turtonator menettää puolet helteistään. Sheltrap vissi nyt räjähtää sitten, niin räjähtääkö sen molempiin vaan siihen vai joka aktivoi sen. Skitto 4-9, ja Sheltrap tosiaankin räjähtää. Räjähti molempiin, okei. Hyvä tietää. Sitten tulee stamina boostit, koska tuli kontakti damage, mutta ei se mitään haittaa. Se ei haittaa mitään, niin Snipe Shot ja toinen Rock Slide, koska Earthquakea me ei haluta käyttää, se tappaisi seiskan. Ja sit varsinkin jos se selviäisi noin kaikki, niin Sheltrap aktivoituisi ja sit tulisi järkyttävät penaltit. Snipe Shotti ja Rock Slide meni huti, ei tämmöstä. Se ei onnistunut, koska Sheltrap toimii vaan silloin, jos tulee physical damage kontaktia ja siinä meidän seiska nyt onnistui aivan loistavasti, esimerkillisesti. Niin, Doblessa tosiaankin on erilaiset buildit, joita ne boksut kestää, niillä yleensä aina on protekti tai joku gimmikki, mitä ne haluaa suorittaa. Sen takia Doblet pidetään kiinnostavimpina formaattina kuin single battlet. Et kyllä siis, minä itse olen ehkä parempi singleissä kuin Doblessa, vaikka mä pelaan Doblessa mun mielestä ihan niin kuin aika hyvinkin itse asiassa, mutta mä silti tykkään niistä. Weather is fickle, victory and defeat are even more fickle. Alright. Seuraava on sitten Haili, ja Hailissa meillä onkin sitten, siellä oli Abomasnow, ja sitten oli joku muu Pokemon vielä, mä en muista mikä se on, mutta jääpokemonit ovat seuraavana. Abomasnow on seuraavana tyrkyllä, mä en muista kuka se seuraava Pokemon, joka sieltä tulee sen kanssa, mutta Metalfren kutsutaan otteluun ja sitten Skitto. Mennään näillä, koska sitten on näytetty kaikki tiimiläiset kerran. Double battle. Do you combine the strength of two Pokemon to push through or do you have one of them support the other? Let me see what your strategy is. Mun strategia on iskeä suoraan kimppuun, ei mulla ole supportteja. Vaikka Doublessa aika paljon sitä supporttiakin. Sieltä tulee Abomasnow ja Hakamou. Ja Metalfren ja Skitto. Katsotaas miten tää toimii. Snowwarning, Abomasnow, Snowwarningin omaavat myöskin Vanillax ja sitten Alolan Ninetales tässä pelissä. Drillpeck ehdottomasti tähän Abomasnowin slottiin ja mä teen Acid Sprayin Abomasnowin kanssa. Täältä tulee vei tasan puolet damagea. Me kyllä tarvitaan me kyllä tarvitaan nyt parempi poison hyökkäys tälle meidän Skittalle, että se täytyy kyllä nyt käydä investoimassa vähän pikaseen. 7-9 ja Hakamo tekee Dragon Clone ja se tekee Skittaan aika kivasti penaltia, mutta ei niin paljon, etteikö me jouduttais pulaan. Ettäkö jouduttaisimme pulaan. Mä en uskalla käyttää ääniiskuja, koska saattaa Hakamolla olla toi Soundproof, joka on sen yksi abiliteistä. Tuolla muuten olisi sitten Overcoat. Itse asiassa sillä on Overcoat, koska se ei ottanut vahinkoa tosta. Se ei ottanut vahinkoa tästä Hailista. Tää tulee Boom Burst ja se tekee järkyttävän paljon penaltia vastustajana. Hakamo huolee Drillbackiin. Se oli siinä. Hyvää työtä. Meidän kombo toimii. Mutta se ei riitä Jukinalle leveliin. Ikävä kyllä. Se oli Arja, tämä haastajan nimi.
Cooperation between trainers and their Pokemon just brings out their strength even more. Nyt on aika minun sitten haastaa tämä viimeinen gym leader, ja se on viimeinen asia, mitä tässä jaksossa tehdään, joten nyt on aika siirtyä parasvaloihin, ja onko mun Pokemonit hiilattu tähän taisteluun? Eivät he ole hiilattu, joten minä hiilaan sitten heidät itse tässä. Sieltä tulee... Raihanin tiimi perustuu Sandstormiin. Hänen tiimissään on 2 lohikärmettä ja 2 muuta tyypitystä, eli 1 kivi ja 1 maatyypin Pokemon, eli... ja sitten on Duraldon. Joten me halutaan välittömästi startissa hoidella mahdollisimman ripeästi nämä meidän vastustajat. Eli Metalfrenia 7 voi aloittaa tämän mittelön itse asiassa mun puolesta, koska syy- ja seuraussuhteet. Aloitetaan tällä. Kyllä musta tuntuu, että tällä pärjätään. Viimeinen sali Galarissa. Ja se on Dragon-tyypin salijohtaja ja Double Battle. Katsotaan, onko Arskan Double Battle-taidoista enää apua tässä viimeisessä matsissa. Viimeinkin haastaja pääsi paikalle. Olen odottanut jotain, jotka haastaa. Ja täytyy kyllä myöntää, en olettanut, että sä olisit sinä. Mutta mä luulen, että en yhtään ymmärrä vähempääkään siitä, että mitä Leon on sussa mukaan nähnyt, mutta sä oot voittaa Leonin, ja tiedätkö edes minkälainen, mitä se vaatii, että voittaa hänet. Sun pitää voittaa hänet, ja hänen paras rivalinsa, eli minä, Raihan, ja mä näytän sulle, miksi mä olen hänen rivalinsa. Raihan ei vaan kontrolloi säätä, vaan etsii 2-2 taisteluita, eli double battleja. You must be prepared for any situation against a foe like him. Raihanin hurjat taktiikat pistetään nyt testiin. Viimeisen kerran kuulemme Gym Leader Temen Sword Nuzlockessa Raihan, viimeinen salijohtaja Hammerlocken stadionilla, Dragon-tyyppien käyttö, joka hyödyntää myös sääefektinä Sandstormia. Gigalith ja Flygon tulee ensimmäisenä, ja meitä tulee Metalfrenia 7. Meidän ensimmäiset matkalaisemme ovat täällä kärjessä. Pressuraa vähän kentälle ja Sandstream tulee kentälle. Raihan kommentoi aina, mikäli sääefekti vaihtuu sen taistelun. Antaa tuulten puhaltaa eteenpäin, Sandstorm. aloitetaan ottelu. Mennään Steelwingillä, Gigalithiin ja Snipeshotilla. Ei ammuta itseämme, vaan ammutaan Gigalith. Vuori alas, Dragoni ei meitä pelota yhtään. Dragoni ei meitä hätkäytä hetkeäkään. Ja sieltä tulee Thunder Punch. Uff! Nyt Steelwing konektaa, kiitos. Ja 7 heti pois kentältä, koska nyt on meidän starteriin os lyöty pahasti Thunder Punchilla. Jokin on 4-9 ja samalla myöskin Metalfren tulee 50. Sieltä tulee Brave Bird, ja mä opetan sen ihan ilomielelläni nyt tässä kesken taistelun Drillpeckin päälle. Mutta onneksi me ei tehty Drillpeckia, niin sieltä olisi vielä tullut sit Drillpeck, eli se ei olisi muuttunut sit Brave Birdiksi tässä välissä. 7 on kentän nopein Pokemon ehkä. Lisät tulee Sandaconda. Nyt on tilanne sen verran hektinen, että 7 täytyy nyt ikävä kyllä poistua kentältä. Meikäläinen tässä tekee Revengen Flygonin, koska mä oon hitaampi Pokemon sitten sen jälkeen. Meikäläinen tuo Daisyn tähän nyt turvaksi. Vaikka oltaisiin tässä hiilauksellakin pärjätty, mutta ei uskalla tehdä semmoisia äkkinäisiä liikkeitä. Nyt kun tässä ollaan kaikki resistejä, niin kaikki ollaan resistejä tolle Sandstormille, niin kukaan ei joudu ongelmiin. Revenge tulee ja osuu Flygoniin, niin se tekee vaan pikkasen vahinkoa kritillä. Alright. Meikäläinen tekee nyt Revengen uudestaan ja meikäläinen pamauttaa sitten. Nyt täytyy kyllä tehdä double uppaa tohon Flygoniin, koska se on uhka.
Laikon on suurempi uhka kuin me kuvitellaankaan. Sitten tulee Break and Swipe, se on uusi hyökkäys, Dragon-tyypin liike. Tulee molempien vastustajan laskee molempien attack-tahtia, mikä on tosi rasittavaa. Se on rasittavaa, mutta se antaa meille vähän staminaakin tähän taisteluun, mutta meidän pitää heti vaihtaa nämä loput pois. Earth Power Sandakonnalla. Okei, nyt on näin Raihanilla erikoiset taktiikat pelissä, kun tulee pariin otteeseenkin tuommoista. Heavy Slam tekee kivasti penaltia, sieltä tulee revenge ja sen pitäisi tappaa nyt Flygon. Joo, koska tuli damage. Kyllä. Sinne meni. Sitten siellä on enää yksi Pokemon jäljellä, joka ottaa ihan varmasti mielellään Nörtköäkinkin vastaan. Duraludon on tullut kentälle. Ja mehän dopleupataan tohon lohikäärmeeseen ilman mitään armon laukauksia. Täältä tulee Earthquake ja Revenge. Antaa tulla myrsky, partneri pistää kaikki stadionilla ilmaan. Tästä tulee myös lemppari ja heittoja. Toi on erittäin nopea. Ensin kuva ja sitten heitto. Upeeta. Siinä on pilvenpiirtäjä G-Max Duraludon. Sieltä tulee G-Max Depletion niminen erikoinen G-Max isku, joka laskee meidän PP:tä. Tehdään se! G-Max Depletion! Lohikäärmeen karjosu menee lävitsesi! Depletion poistaa seuraavasta hyökkäyksestä multa PP:tä. Elikkä siis näitä powerpointteja. PP reduusattiin molemmilta. Mutta se oli niin pieni isku, koska se staminahan kasvaa tässä koko ajan tämän taistelun aikana. Fire Fang tulee ja se tekee Metalfrenin ihan kivasti penaltia. Earthquake Metalfrenia ei kiinnosta, mutta muut sitten ottavatkin kovempaa penaltia ja sieltä tulee meille taas parahäksit. Ajattelin jatkaa samalla linjalla, eli Earthquake Revenge. Mennään tällä. Sieltä tulee Protect, eli nyt tulee niitä VGC-kikkoja, mutta mua ei kiinnosta toi Sandakonna pätkääkään, se ei pysty meidän mitään tekemäänkään. Duraldon on suurempi uhka. Daisy imasee Max Knuckleen, ottaa erittäin pienet damaget, koska toi sattumaisin toi Duraldon on fyysinen hyökkäjä tämän Raihanin toimesta, mutta oikeasti se on spesiaalimpi kuin fyysinen. Eli Duraldonit ovat spesiaalatakkereita, eivät fysiikalatakkereita, eli tuossa Raihan tekee pahan virheen. Hän käyttää myöskin Special Sandakonda, mikä on uusi meta. Ja se on critical hit! Se on critical hit, Daisy järisyttää tämän pilvenpiirtäjän nyt. Maan rakoon Duraldon on kaatunut krittiin. Jäljellä on enää yksi kärmes. Jäljellä se revenge ei osu siihen, koska tuli protect. Sandstorm on myös hävinnyt, mutta mä uskon, että tuolla on Sandspeed, että toi tulee takaisin toi Sandstormi. Tehdään sitten tehdään vaan taas revengeä ja mä teen Earthquake. Fire Fang osuu Metalfreniin ja se tekee 61 jää jäljelle. Earthquake konektaa ja nyt se on single target, sen pitäisi tehdä kovaa damagea nyt Sandakondaan. Sieltä tulee ihan kivat penaltit, Sandakonda kestää, mutta sieltä tulee taas Sandspitin kautta toi Sandstormi. Sandspitin kautta kontaktista tulee taas uusi Sandstormi. Tuuli nousee taas! Ja mä flinchasin. Flinchi tuli, mutta ei se haittaa mitään. Nyt täytyy tehdä revenke. Nyt vaaditaan vaan turvallisuussyistä pois toi Metalfreni, niin sieltä tulee haki. Karhu haluaa vielä päästä tanssimaan tähän näin. Ja sieltä tulee protect. Nyt kyllä stallataan ja pirusti. Rekordausaikaa stallataan täällä. Sä et voi Raihan meille enää mitään. Me ollaan voitettu tää jo. Me olemme voittaneet tämän jo, tämän matsi. Nyt luovuta jo Raihan. Luovuta Raihan. Et voi enää mitään. Täältä tulee Hammer Army. Käärme on liiskattu. Se oli siinä. Viimeinen salijohtaja on voitettu. Tällä tiimillä, joka on dominoinut tämän läpipelun aikana erittäin pitkälle jo. On tää kova joukkue. Vaan kaksi boksua kuollut koko runissa, kun nää vetää täällä vaan ihan kylmästi vaan. Ehkä hävisi, mutta näytän silti hyvältä. Ehkä pitäisi ottaa nopea selfie. Häviöselfie, kato. Se täytyy ottaa häviön jälkeen, mutta Raihan on silti iloinen tästä matsista.
Eikä me edes dynamaxitetty, eli hyvä arska. Ei tarvii dynamaxittää voittaakseen. Tuntuu yhtä puhtaalta kuin taivas myrskyn jälkeen. Mitä mä voin sanoa? Mä oon Leonin rivali, enkä voinut voittaa suokaa. Olin vähän overconfident mun tiimin suhteen, mutta hei, mä annan sulla Dragon Badgen sun voitosta. Onneksi olkoon, pikkumies. Ehkä oot pidempi, mutta mä oon varmaan todellisuudessa yhtä pitkä kuin sinä. Dragon Badge saatu, kaikki salimerkit kerätty, ja se tarkoittaa sitä, että me voidaan napata ihan minkä tahansa se Pokemonia tuolta Valdariasta. Kaikki boksut tottelee meitä. Nyt matka kohti Champions Leaguea voi alkaa, mutta meillä on vielä yksi pitkä route taasittavana, kun me päästään sinne liigakaupunki, eli Wyndoniin, Champions Cupiin. Ja vielä mulle pitää palkintoa antaa, eli TM99. Ja se on Breaking Swipe. Tosiaankin lyö molempiin targetteihin dragonisku ja laskee atakkia. Luotu tähän generaatioon ja jotkut boksut oppii sen Breaking Swipen. Mä en muista, että oppiiko mun tiimistä sitä kukaan. Raihan, pysy siinä, mä tulen haastaan sut. Nyt on championin pikkuvelin aika näyttää Raihanille, mitä tapahtuu. Ja nytten on meidän aika sitten lähteä eteenpäin tässä playthroughssa. Assuransen oppii meidän tiimistä Metal Friends, Snarlen skittaa ja Breaking Swipen oppii Seiska, mikä on vähän yllättävää. Yksityiskohta, koska eihän hänen pienellä ohkaisella hänellään, hänen pyrstöllään ei hirveästi tuo Seiska pysty mitään tekemään. Mutta meidän tiimi, se on täyttä rautaa. Tää joukkue, jos selviää pelin viimeiseen taisteluun, niin mä oon kyllä erittäin yllättynyt, jos nää kaikki selviää. Tämä episodi on tässä, mikäli minut estetään poistumasta tästä kaupungista, ja totta kai minut estetään. Siinä on Sonja ja Magnolia professori paikalla. Annoit Raihanille kunnon mukiloin, niin olet suorittanut salihaasteen. Onneksi olkoon sydämeni pohjasta. Toivon, että voisimme juhlia, mutta nyt on tosi tärkeitä juttuja, mistä pitää jutella. Ainakin mistä? Maailmanlopusta esimerkiksi. Se valo, mikä ympäröi Hammerlockia, se oli vähän niin kuin pimeä päivä, mutta sanottiin, että jättiläinen Pokemon tuli hulluksi ja tuhosi melkein koko Galar-regionin. Näyttää siltä, että se on niin. Kultaseni. Tiesitkö se, että dynamaxitämme Pokemonit tänään samalla Vissinstarin energiaa, jotka meille on tiputettu yllemme. But we still don't know how to fully control the energy behind Dynamaxing or how the two heroes managed to do so. Emmekä ole yhtään varmoja siitä, keitä ne sankarit olivat. Legendaariset miekka ja kilpi, nää pelit siis. Sonja Kultaseni, ja minun labratakki on nyt sinun. Ootsä tosissas mummi? En minä ole vielä saanut sitä työtä valmiiksi. Nyt olisi aika ottaa sinua viimeistelemään se työ. Ota siitä. Nyt olet professori Sonja. Mantelin periä. Läpipelun lopussa. Professori Sonja. Joo. Kaksi sankari sulivat Galar-regionia pimeältä päivältä. Ja legenda miekasta ja kilvestä, jonka mainitsit. Se täytyy nyt selvittää. Tiedän, mummi. Nyt lähdetään eteenpäin. Menkää Wyndoniin. Wyndonissa me nähdään matka Wyndoniin alkaa ensi jaksossa Sword Nuzlockessa. Oikein paljon kiitoksia, että katsoit tämän episodin ja näemme ensi kerralla, jossa me matkaamme pitkän lumisen reitin kohti Wyndonia, Champions Cupin kaupunkia. Joten katsotaan, selvitäänkö me siitä lumisesta reissusta. Nähdään ensi kerralla seuraavassa jaksossa ja sun mun puolesta, mor, jens.